70-luvun loppu oli Laukaassa aika hienoa aikaa. Kiivejä ja pomeloita ei oltu vielä edes keksitty, mutta ananaksia sai joulusi ostaa S-Market Keskimaasta ja semmoisen joka joulu äiti meillekin sitten kotia osti. Ananas varmaan tuli sen verran raakana Suomeen, että se pistettiin aina hedelmävadille kypsymään ja hedelmävati sijoitettiin aina meidän saloran, uuden värisaloran päälle. Siinä se ananas sitten oli aina koko joulunpyhät television päällä ja joulupäivänä sitten koko perhe kerääntyi siihen television ympärille katsomaan jotain joulukonserttia tai muuta hartausohjelmaa. Ohjelman tarjontahan ei ollut ihan niin mittava ja laaja kuin se on tänä päivänä. Kanavia oli 2. Ja siinä kun sitä sitten jotain hartausohjelmaa tai konserttia katsottiin, niin ainoa mitä siinä pystyi tuijottelemaan oli se ananas. Ja miettiä, että tuo on varmaan se pyhä, minkä takia tähän ollaan ympärille vähän niin kuin palvomaan tultu. Siitä asti on pitänyt ananas aina joulusin laittaa television päälle, se on perinne. Ja nyt on ensimmäistä kertaa aika, että piti lähteä etsimään ananasta, mistä se oikea pyhä jouluananas on lähtöisin. Ja sen takia me ollaan täällä, mutta ei sitä ole näkynyt.